Ei ainakaan bensiini. Joku ei tiedä, kun kukaan ei tiedä sitä. Sehän se juttu on, että kukaan ei tiedä sitä. Eikä sitä pidä tietääkään, koska se on semmoinen, se on semmoinen juttu, mitä voi seurata ja voi istua alas ja alkaa kelailemaan sitä. Ja sitten voi funtsata, että mitä kaikkea juttuja siitä löytyy ja sitten voi vetää omat johtopäätöksensä siitä. Siinä on erilaisia kaikenlaisia yhteyksiä molemmissa sanoissa.
Hyvät naiset ja herrat, Sakari Kukko! Tää ei oo ihan sun ominta musiikkia. Kuinka sä sopeudut tämmöseen hurjaan rock'n'rolliin? Kaikki pitää sua vähän semmosena jätstyyppinä. No kuule, se voi olla aika yllättävää. Meikäläinen, tää on niinku mulle juuria todellakin siinä mielessä, että mä olin silloin just kun Hendrix ja Cream oli kovia sanoja ja kun ne tuli, mä olin vähän toisella kymmenellä ja soitin kitaraa itse. Elikkä mulla niinku Jimi Hendrix oli kaikkein kovin niinku idoli. Mulla oli seinät täynnä sen kuvia ja mä soitin kitaraa siihen aikaan. Ja sitten myöhemmin Hasse Wallin kanssa on soittanut, joka on taas Petrin veli. Et meillä on tämmöisiä linkkejä aika paljon ja muutenkin kyllä tämä musaakin, niin vaikka ei se saattaa vaikuttaa vähän yllättävältä alussa, mutta kyllä meikäläinen on niinku itse asiassa sitä alkuperäistä sukupolvea. Nämä pojathan tässä on ruvennut lämmittelemään niinku toisena sukupolvena näitä juttuja, mutta kieltämättä kyllä tekevät se erittäin hyvin, paljon paremmin kuin meikäläinen silloin aikoina. Eli Suomessa on rokattu jo 75 vuotta ainakin. No joo, ihan oikein laskit. Teemana täällä on Suomi 75. Oletko sä isänmaallinen henkilö? Johan, me soitettiin Finlandiaa tossa pätkään. Oo, no totta kai. Tää on hyvä maa. Kun vaan kaikki tajuis sen, että tää on hyvä maa, eikä olisi sillä mielellä, että tää on kauhea maa ja me ollaan ihan paskakansa. Ei siitä tule yhtään mitään. Eli itse tunnon kohennusta. Niin. Mikäs tässä on? Täällä on katon. Täällä on loistavan näköinen maa. Thank you.
Tuolta lavalta tulee aivan kohta Kingston Wallin kitaristi tekemään elämänsä hurjimman tempon, nimittäin hän aikoo hypätä tuon kuuluisen Benji-hypyn. Ei tiedä kundi kyllä mihin ryhtyy. Hoho! Selvästikin ehjänä mies tulee takaisin. Sillä lailla. Miltäs näytti? Aika hurjalta. Pyörittääkö? Ei. Kysi vähän veripakkautu päähän, mutta se oli tosi nasta. Onko mitään karmeempaa tunnetta kuin tulla tuolta alas? Onko mitään makeempaa tunnetta? Tämä oli tosi nasta. Nyt tää oli niinku viimeinen ratkaisu siihen, että mä menen ihan varmasti laskuvarren hyppykursseille. Mä en uskalla mennä edes hissiin. No voi herra jestas sentään.